Kuulkaas, aloitetaan peli. Sakset, paperi. Minulla on paperi. Mikä sinulla on? Paperi. Ymmärsin, että se on paperi. Pitääkö paikkansa? Kyllä. Mikä sinulla on? Paperi. Paperi. Se on 0. Tää hälinä vähän sotkee. Ok, ja sitten aloitetaan. Sakset, paperi. Minulla on paperi. Mikä sinulla on? Sakset. Se luulee toista. Sakset. Mikä sinulla on? Sakset. Ymmärsin, että se on paperi. Pitääkö paikkansa?